refleksi Mä oon D:llä. Ei oo hätää täällä ainakaan. Tää nyt voi olla pikapeli, minkä sä ottaa ihan perseestä. Objective Bravo is ours. Seuraava avas viimeinen kello saa avas. Älä se joku kyyti. Ei mahtuu. Mä kuitenkin teille. Nyt jos tää voitetaan, niin sit ollaan kyllä semmosia mestareita. Ja se jäi siihen. Siikatkaa ne etikettä. Mä oon täällä turvassa. Turvasta. Ei ole vielä tankki. Mitäs kyllä on? Kyllä se on ihan siinä on sitten täihin. Ei vittu! Mä saan mun defi, Veikko. Mä herätän teitä otaa ainakin. Sit se haltuu vittu. Äkkiä, äkkiä. Objective Charlie has been neutralized. Mä oon paskoja, jos ne hävitä. Objective Charlie is ours. Herätä mut, jos pystyt. Se tulee ylös. Ei hätää. Tuolla. Vittu, jos noin hävii oikeesti. Mitä nyt hetken tuon tuli? Aha, kuoli jo. Kyllä se oikeesti kukaan kyllä kuolee ihan yhdellä. Me voidaan oikeesti paljon näyttää. Jos pelataan hyvin, niin tää pakavaa. Me pelataan aina hyvin. Just neutralize objective Bravo. Ei vittu! Vittu paskaa. Selvä takia. Sama se. Se, se, se. Oh, ei vaan. Tuolla oli auto. Jos joku meistä kuolee, niin harkitu. Ei vittu, jolla tahtu. Se
edellä. Täällä on jenkiä aika paljon. Tää CL, siellä on myös tankki. Tää menee lavi. Se on kaukaa. Ei pitu runkku! Älä hyökkää! Vittu mikä ääli on! Miks vitu se se hyökkää tonne noin, kun se tietää, että se ei mitään vitu chanssiä voittaa. Ei pidä mennä tonne vitu toisen reissin päin. Se on ihan vitu. Teille pisti. Teille jo. Nyt lähtee aika. Ui vittu. Ei vittu. Reistä missä sun tappa ja en pystyis mä herättän. En vittu mukaan ole minä ehti. Mä oon teillä. Vittu on lähellä. Ei hoidettu. Oon tulossa, mutta en ehdi. Ei vittu, pakko spawnata. Ei vittu! Nyt jo... Mitä niillä on se? Nyt on kaksi äijää, toinen juoksee sieltä nyt niinku sieltä kontin takaa, mistä mä äsken olin. Ei vittu, yritin herättää, mutta ei. Oikeesti tulee hävitä. Jos me ei... Nyt pelataan tää oikeesti vitu fiksu. Aika helppo. Ei tuukin kuolla, niin vitu kaikki jotka kuolee, niin vittu me herätetään. Here's your medkit! Minne ne hävis? Se on äsken kauheen mappi täynnä niitä. Tuolta tulee vittu. Se lähtee. Nyt jengi pidetään tiiviinä täällä. Gunship rolling in. Se on lavi. Pankki on lavi vittu. Ei oo enää kumpaakaan. Joku tyyppi siellä on kuitenkin. Mä hoidan. Ei vittu mihin mä nyt vittuko. Ja nyt kukaan ei. Joo, se muka vittu tappo mut, saatana. Mä sain se kopteri. Taks joku noin. Ei, jätkät paljon tilanne. 12, 26. Muistaa, otetaanko? Älä spawnaa vielä. 9. Siellä on jengi, siellä on jengi vittu. Älkää spawnatko kukaan vittu meistä. Se on siinä, äijä. Vittu, jätkät! Ei jumalaut, jätkät! Niillä oli yli 300 ja risat tiketti. Mulla on se vittu nauhalla. Vittu, huhhuu. Sieltä vähän tuli baarskuaat ja vittu näitä.